JAMKin kuntoutusinstituutti on valtakunnallisesti merkittävä kuntoutuksen kouluttaja ja tutkimus- ja kehittämishankkeiden toteuttaja. Kyllä meidän visio on olla kansainvälisesti tunnistettu ja tunnustettu toimija. Digitalization has transformed our lives many ways and it can really help us to build resilience of rehabilitation systems. Täällä voit opiskella tosi monipuolisesti erilaisia kuntoutuksen ja sosiaalialan ammatteja. Esimerkiksi perustutkinnot fysioterapiasta, toimintaterapiasta, sosiaalialalta ja kuntoutuksen ohjauksesta. Kuntoutusinstituutti on monialaisen kuntoutuksen asiantuntijayhteisö. Toimimme alustana, jossa yritykset, tutkijat, kehittäjät, opiskelijat ja kouluttajat kohtaavat. Me uudistetaan ja kehitetään kuntoutusmenetelmiä. Tässä meidän toiminnassa niin me seurataan sitä, mitä tapahtuu yhteiskunnassa, mitä tapahtuu Suomessa ja kansainvälisesti. Ja erityisesti seurataan digitaalisen kuntoutuksen asioita, mitä siellä kentällä tapahtuu. Me pyritään tunnistamaan sieltä ne tärkeät jutut, joita me voidaan tässä kuntoutuskontekstissa hyödyntää. Vaikka meillä on tosi laajoja ja isoja hankekokonaisuuksia ja tutkimushankkeita, niin se pääpointti siellä on aina tehdä siitä yksittäisen kuntoutujien ja yksittäisen asiakkaan arjesta mielekästä. One out of every three persons in the world in 2019 were living with a health condition that would have benefited from rehabilitation. It is also estimated that by 2050 2 billion people would need one or more assistive device to help them in functioning and participating into the activities in the society. Kuntoutusinstituuttina toimimme monialaisen kuntoutuksen suunnannäyttäjänä, osaamisen uudistajana ja kehittäjänä. Kasvavassa kuntoutusinstituutissa työskentelee tällä hetkellä noin 50 kuntoutuksen asiantuntijaa. Hyvin vahvaa osaamista ja kehittämistoimintaa on siellä sosiaalisen kuntoutuksen puolella, eli asiakasryhmiä, jotka on erityisen haavoittuvassa asemassa, eli pitkäaikaistyöttömiä, ilman opiskelu- tai työpaikkaa olevia nuoria. Erityisesti heidän arkeen ja tilanteeseen soveltuvia toimintamalleja ja palveluita ollaan kehittämässä yhteistyössä meidän kumppaneiden kanssa. Meidän asiakkaille tärkeää on merkityksellinen ja toimiva arki, ihmislähtöisyys, yksilölliset vahvuudet ja omien tavoitteiden toteutuminen. To increase our global contribution, we are now actively building partnerships around the world. And one of our core action in all this is digital guidance and rehabilitation. It's an area that we are also investing here in Finland a lot, and I believe that working with different partners around the globe we'll be able to create the impact that I've been talking about. Mä näen paljon yhteistyön mahdollisuuksia ihan projektitoiminnassa, tutkimuskehittämishankkeissa, koulutuksen puolella ja sitten tällä innovaatiopuolella, että jos synnytetään uusia palveluita, teknologisia ratkaisuja, palvelukonsepteja. Tällä hetkellä meillä on noin 800 kuntoutusalan opiskelijaa ja viime vuonna valmistui 200 kuntoutusalan ammattilaista. Meillä voit opiskella kuntoutus- ja sosiaalialan koulutusohjelmissa alemman ja ylemmän korkeakoulututkinnon. Sen lisäksi meillä on paljon monipuolisia koulutuksia jo työelämässä oleville. Kaikessa koulutuksessa me hyödynnetään paljon erilaista teknologiaa, työelämäkumppaneiden osaamista ja monipuolisia harjoitteluja. 21st century rehabilitation system should be digital first. They should be aiming to empower people to manage their own health and rehabilitation needs. But all this needs to be done inclusively so that we make sure that no one is left behind.